Pyritte Cheer-team Firestorm! Hei vaan kaikille! Nyt alkaa kisaviikonloppu ja tähän huipentuu mun cheer-kausi tälle keväälle, kevätkaudelle ja syksyllä sitten taas jatkuu, mutta nää on nyt vikat kisat tälle kaudelle ja perhosia on vatsassa aivan järkyttävät määrät. Mulla on vähän semmoinen olo, että mä koko ajan oksennan, mua jännittää ihan sikana. Mutta ei nyt vielä saa miettiä, tänään vasta Powerpark-päivä, eli tänään mennään huvipuistoilemaan ja pidetään hauskaa ja sitten huomenna on ne kisat. Ja sitten saa antaa luvan itselleen jännittää. Mä oon tämmönen viime hetken pakkaaja. Heräsin aikaisin. Tänään lähtee 9:00 aamulla bussihallilta. Ja mulla näyttää sänky edelleen täältä, eli nyt pakataan. Mutta hyvä asia tässä on se, että nyt te näette mitä mä pakkaan mukaan. Mä yritän mahdollisimman vähän pakata, koska ei mitään järkeä ottaa liikaa tavaraa mukaan. Mut siis koska ollaan yötä, niin pitää olla hammasharjat ja kaikki tämmöset, niin vessapussi eli toilet laukku mukaan. Sitten mä otan rennot vaihtovaatteet, mulla on tässä farkkusortsit ja sitten teepaita. Ja sitten mun yöhousut, koska yövaatteetkin täytyy olla messissä mukana. Sitten mulla on täällä just in case, me ei kyllä silleen treenata, mutta mä otan silti yhdet juoksuhousut mukaan, tämmöset mustat. Ja sitten mä otan 2 urheiluliivit, nää on ihan vaan semmoset kivat urheiluliivit, niin mä otan sen takia ne mukaan. Sitten nää on ne, mitkä mä laitan kisasuoritukseen, ne on mustat. Niin kaikilla on yhtenäiset. Alusvaatetta mukaan. Seuraavaksi hiustuotteisiin, eli kisakampaus tehdään, joten pitää olla hiuslakkaa mukana. Täytyy olla meidän donitsi. Ja sitten tässä on yksi toinenkin, ihan vaan jos jollakin on unohtunut donitsi, niin sitten on edes vähän jotain punaista. Mä ajattelen myös meidän koko joukkuetta. Hiusharja, jossa on myös tavallisia ponnareita. Sitten latureita. Meikit mukaan. Kisaluukki on aina semmonen kunnon tälläytyminen. Ripsiä mukaan. Mä en osannut päättää, mitkä ripset mä haluan. Mutta otetaan nyt varmuuden vuoksi. Ja jos jollakin on jäänyt, niin sitten ainakin antaa. Mulla on tämmönen jumppapussi. Tänne mä laitan cheer-kengät. Ei saa unohtaa, tosi tärkeä. Tää on meidän kisa-asu. Tässä on ylä- ja alaosa. Me laitetaan se tänne laukkuun mukaan. Sepä olisikin, kun se unohtuisi. Sitten meillä kaikilla on sukat, pitkävartiset. Sitten urheilusortsit hameen alle. Sitten mä otan vihkon ja penaalin mukaan, ne on mulla aina mukana, lähinnä minne vaan. Ehkä mä laitan hei cheer-kengätkin tänne, mä en tee niillä nyt mitään, niin jos ne pysähytään jossain, niin mun on helppo ottaa vaan tää mukaan. Lampakko mukaan, se tänne, kotiavaimet mukaan, kuulokkeet mukaan, parasta bussimatkalla, jos ei jaksa olla sosiaalinen. Sitten ne tonne. Sitten mä otan laseja, eli mulla on mun silmälasit, että näkee jotain, jos on tarvetta, ja sitten aurinkolasit. Sitten mä otan kinesioteippiä mukaan ihan vaan, että jos venähtää joku paikka, niin sit sen pystyy sitomaan ja pystyy vielä tekemään kisasuorituksen. Sitten mä otan vielä tämän pussin mukaan. Täällä pussissa mulla on tämmösiä läpinäkyviä pieniä hiuslenkkejä ja sitten mulla on täällä hiuskampaa. Minä toimin yhtenä letittäjänä. Meidän kisakampaukseen tulee 2 lettiä. Niin mulla täytyy olla hyvät välineet sitä varten. Kuulokkeet on kuivashampoo, on yövaatteet, on eväät. Totta. Siis mä oon niitä ihmisiä, että mä en nyt pysty syömään aamulla mitään, koska mua jännittää niin paljon. Niin mulla täytyy olla vähän enemmän evästä mukana, koska sitten mä syön sitä bussissa. Nää on simppeleitä, kun niissä on lusikat mukana. Sitten mä oon ostanut Karjalan piirakoita, niin mä otan nää mukaan kans. Ja sit mulla on täällä banaani, mä otan sitä kans. Missä tää on aika?
Jenkkeriin. Mennään vaan. Siis mä muistin, että mä avasin sun silmät ja mä olisin, että eikö tää jo loppu? Vaan työntää päässä siihen eteen. Pyritään! Hyvät tytöt! Mä tarvin Subwayn kohta sponsoroimaan mun videoita. Musta tuntuu, että mulla on aina Subwaylta videoita. Jännittää. Paljon jännittää. Aika paljon. Onko se sen huulipala? Ai mulla on. Tinkki käski mun pitää sen kameraa, joten ajattelin tilaisuuden siis käyttää hyväksi ja kertoa, että me ollaan menossa lämpöhalliin Pasimasin kanssa.
Meidän kisasuoritus meni ihan super. Aivan täysin. Tinkä meni hakemaan jäätelöön. Uhrautumista meidän puolesta. Niin, joten fiilis on erittäin on hyvä. Ja nyt jonotetaan joku 45 minuuttia. Jaas, jaas. Mä en kertaakaan nähnyt, että sä puhut tohon. No kun mä oon koko ajan kauheassa paineessa ja stressissä. Musta tuntuu, että mun puheesta ei tulisi mitään selvää. Joo, mä oon kuvassa ne 3 klippiä, missä mä puhun. No hyvä. Ellu hoitaa tämän puhumisen tällä videolla. Ei, mut kisasuoritus on tehty. Nyt on vähän niinku paineet päästetty tonne laitteisiin. Käytiin vähän huvipuistossa vielä. Palkintojen jako tulee ihan kohta. Jännittää. Mä tein ekaa kertaa ikinä kisamatolla arabiflikin. Ja no ei se nyt tullut ihan täydellisesti, mutta teipähän kuitenkin. Kiskasin sen sieltä jollain tavalla. Tällä hetkellä palkintojen jakoa. Mekin mennään kohta tonne palkintojen jakoon ja sitten katsotaan mille sijoitutaan. Ei ihan puhdas tullut mitä haettiin, mutta ei yhtään tuo maahan asti, joten kaikki saatiin pidettyä silleen ylhäällä. Meidän stunttiryhmällä tuli puhdas, me saatiin kaikki, mutta jännitti ihan sikana. Ei oo koskaan jännittänyt noin paljon kisasuoritus. Mutta niin tulee varmasti nämä reaktiotkin näissä sarjoissa. Olemme juuri jakaneet minien palkinnot ja nyt on teidän vuoronne. Ja kiitetään vielä ihan aluksi kaikkia joukkueita. Annetaan suuret aplodit teille. Ja sitten palkintojen pari. Tampere Pyrintö, Pyrintö Cheer Team, Firestorm. Neljännelle sijalle. Kämpillä sain meikin rippeet pois, mutta mulla on edelleen päänahkassa ja hiuksissa hyvin paljon glitteriä. Hei, ihan hullut fiilikset. Ihan mieletön viikonloppu. Oli hauskaa Power Parkissa, oli hauskaa kisamatolla. Mua ei koskaan jännittänyt noin paljon. Oon ihan sika ylpeä meistä ja mun joukkueesta ja me meni ihan mielettömän hyvin. Ei mulla hei muuta, toivottavasti ootte tykännyt videosta. Jos ootte, niin laittakaa isoa peukkua tälle videolle ja muistakaa alalta tilata kanavaa. Me nähdään hei sit seuraavan videon parissa, joten siihen asti heipäti hei!